Kiitos paljon kutsusta. Suoraan sanoen oli aika paineissa, kun olin tänne. Mutta mä vähän joukkoistin tätä juttua. Mä sanoin, että apua, kattokaa striimistä hörhön romahdus. Ja että auttakaa mua nopeilla tähän dataan ja terveystietoon ja hyvinvointitietoon liittyen. Ja Huppari Hörhön Facebook-sivuilla on ihan hyvää apua tullut jo mulle. Mä edustan tässä nyt vähän tätä yritysmaailmaa. Kerron vähän Huppari Hörhöstä. Minä ja nyt vähän meitä muitakin, niin ollaan etitty isoille yrityksille startup-yrityksiä hyödynnettäväksi joko kavereiksi tai ostettavaksi tai sijoituskohteiksi nyt muutama vuosi. Ja sitten ehkä sellainen, joka auttaa mua vähän ymmärtämään tätä koko juttua, on sellainen, me ollaan rakennettu tuollainen Underhood, joka on täysin automaattinen maailman ensimmäinen tällainen yritystietopalvelu, joka hakee kymmenistä eri apirajapinnoista tietoa. Ja tekee siitä automaattisesti analyysejä. Ja siinä on niin kuin tajunnut sen, että avoimen datan ja algoritmien ja muiden kanssa puuhailu ei ole kovinkaan easy. Että se on aika haastavaa. Ja siinä me ollaan taas sit päädytty sellaiseen ratkaisuun, että me ollaan nyt rakentamassa tällaista SDK:ta, eli Software Developers Kittiä, eli tällaista niin kuin käyttöliittymää maailman ekonomisteille. Ne pystyy hakemaan meiltä tällaista ajantasasta yritystietoa, jota ne ei muualta löydy, ja tekee sitten siltä pohjalta tällaisia algoritmeja ja malleja ja oletuksia ja testailee niitä. Ja katsotaan nyt, ehkä sieltä löytyy sitten sellainen menestyksen kaava, joka on sitten se meidän suuri unelma. Mä katson tätä nyt siis vahvasti täältä startup-suunnasta, koska luulen, että tiedän siitä ehkä nyt kaikkein eniten. Melkein Suomessa on aika laajasti katsonut näitä startuppeja ja myös sitä, että mitä isot organisaatiot ja yritykset voi startupeilta saada. Siinä mielessä oli ihanaa kuulla tämä, kuka se oli, sä sanoit siellä sen, että nyt kun meillä oli just esimerkiksi yksi asiakas, yksi iso kiinteistöyhtiö, joka halusi mullistaa vuokramarkkinat, ja niillä on 10 000 kämppää, ja ne alkoi kehittää tällaista niin kuin sovellusta, palvelua, jolla ne niin kuin parantaa sitä vuokralaisen kokemusta. Ja ajatuksena se, että siellä on 10 000 niitä asuntoja, joita lähdetään sitten tuomaan ihmisille, niin se on tehokkaampi testi kuin se, että mummo kerrallaan houkutellaan asiakkaiksi. Ja siinä on esimerkiksi, ja tämä on niin kuin yksi juttu, ja THL:llä meillä on mahtavat tietovarannot, ja toivoisin tätä yritysyhteistyön syveltämistä tosi paljon. Te palvelisitte ja auttaisitte suomalaisia terveysteknologiayrityksiä olemaan ihan ykkösiä maailmassa. Varmaan kaikki tietää sen, mutta siis esimerkiksi terveysteknologia oli 2014 Suomen suurin high-tech-vienti-alue. Siellä on isosti mahiksia, ja sitten kun meillä on vielä nämä kaikki data-aineistot, niin kuin nähtiin, niin ihan mahtavassa kunnossa. Tässä on muutamia tällaisia, niin kuin tämän linnun eessä näitä tällaisia voimasanoja, on tietysti koneoppiminen ja AI eli keinoäly, API-rajapinnat, siis nämä, että josta tietoa saa hakea. Ja kaikessa pitäisi olla data edellä. Mä jotenkin niin kuin mietin sitä, että THL:n päätehtävä ainakin yritysmaailman suuntaan voisi olla toi datan tuottaja, mutta samalla myös jos mietitään, mitä THL voisi olla muuta, niin se voisi olla yrityksille. Mä tiedän, että startupeissa lähdetään niin kuin rohkeista oletuksista hulluna maailmaa vallottamaan ja luullaan, että asiat on helpompia kuin ne onkaan. Ja sitten koko ajan törmätään siihen, kun joku asiantuntija sanoo, että ei se nyt ihan noin yksinkertaista ole. Ja tässä sparrauksessa esimerkiksi teidän hienot asiantuntijat THL:llä voisi olla ihan hienona, mahtavana tukena suomalaisille yrityksille. Että sitten kun lähtee vaikka Piilaaksoon, niin onkin jo hyvin valmennettu ja on kovat vastaukset sitten niille pääomasijoittajille ja muille. Toinen juttu, että kaipaisin sellaista, sehän nyt on hallitusohjelmaakin jollain tavalla piilotettu, että tilauksia. Että esimerkiksi THL ja muut isot organisaatiot ja yritykset tilais tämän alan startupeilta juttuja, esimerkiksi omia palveluitaan niin kuin
palvelujen parantamiseen. Minkälaisia sellaisia voisi olla jotain sellaisia, että hyviä käyttöliittymiä tiedon tarvitsijoille, oli ne sitten applikaatioita tai jonkinlaisia rajapintajuttuja, kaikenlaisia tuollaisia, niin kuin, miten niin kuin THL voisi niin kuin parantaa tätä koneoppimisen ja keinoälyn ja muiden näiden ratkaisujen niin kuin tekemistä ja rakentaa siitä jotain mahtavia juttuja. Se on hirveästi mahdollisuuksia ja startup-maailmassa ollaan kuitenkin niin kuin todella pitkällä näissä ajatuksissa ihan kansainvälisellä levelillä. Et tätä dialogia toivoisin vähän enemmän. Mut en mä nyt tässä enempää puhu, koska muuten mä oon puhunut kaikki, mitä mä olen meinannut sanoa, että säästetään vähän paneeli. Hienoa, kiitos Sami.